isäsi on Staupitz ja sanon sinulle, paholaisen kanssa ei auta kinata. Se on vanha konkari ja tietää ihmisen kaikki heikkoudet. Anteeksi tämän taistelun sielupihollisen kanssa. Minä olen liian syntinen Herran palvelijaksi. Näiden munkin vaatteiden pitäisi tehdä minut pyhäksi ja Jumalalle kelpaavaksi. Elän tuomion pelossa. Minä olen kuolematon. Päivää, Hanna. No niin paljon, mitä olen alla saa. Otetaan puolikassa. Kiitos. Niin totta kuin nimeni on Andreas Karlstad, teologian tohtori ja opettajanasi haluan muistuttaa sinua kirkkomme opesta. Nulla saavus extra ecclesia. Ei pelastusta Rooman kirkon ulkopuolella. Entä mitenkään muiden kristittyjen? Uskomme, että vain Rooman kirkko on oikeassa. Ja paavi, Rooman piispa, on Pietarin maanpäällinen edustaja ja Kristuksen seura. Avatkaa korvanne! Isä kutsuu poikaa, äiti tytärtä. En halua riidellä kirkon enkä paavin kanssa, vaan puolustaa totuutta. En ihmisen tuomu mukikas. Ihmisen sana ei kumoa evankeliumia. En pinastele tuomu mukikas. Tapausta sanottiin helpoksi. Hän on harhaoppinut. Nauttikaa nyt elämästä. Pian ette tule näkemään minun näissä maisemissa. Mitä sä oikein häpisit siinä? Mitä ne Martti nyt on jo tehty? Mä oon väsynyt tähän ainaiseen käskyttämiseen ja mua ei enää rankasta yhden vaivaisen pähkinän syönnin tai pakkoon lukemisen takia. Mitä sä et tunsia muistella? Minä lähden munkiksi. Susta! Eihän toi koska erikkinkään vai munkiksi? Otetaanko sen kuitenkin? Joo, kyllä. Toiselta puolelta yrittää ylös nostaa, niin toiselta valuu aina alas. Se on yhtä helvettiä, maailma ei muutu vaikka miten yrittää. No, jätä helvetin, hei. Sulla on varmaan, mutta sulla ei ole vähän itse tähän. Se on jo pidet loppusta. Älä ota, se on aina. Niin, tiedätkö, että miksikä nunnalle ei saa tarjota kahvia? Se on paha, älä ota sitä. No, hänen alkaa tekee mieli munkkia. Joo. Vietät aivan liikaa aikaa yksin täällä vartukyhdennässä. Yksin. Miten muutenkaan? Minä haluaisin olla kansan parissa, mutta en ehdi. On aikaa vielä löytää sanoja, jotta kansa voisi ymmärtää. Sinun on jo aika nähdä omiin silmiin, mitä ulkona tapahtuu. Jos et jätä tätä kammiota neljän seinän sisällä, niin sinulta jää paljon kokematta. Olemme matkaneet siilitynnyreissä. Monta vuorokautta ilman vettä ja ilman ruokaa. Mä oon kohta ilmi liekissä ja talonpojat kapinoivat. Me etsimme suojaa. Keitä te olette ja miksi tänne tulette? Katariina Lombora. Olen entinen nunna ja me olemme kaikki karanneet luostarista. Me tiedämme, että Martti Luther on täällä jossain ja vain hän voi meitä auttaa. Minä olen Martti Luther. Katariina on vuoro. Jumalalle kiitos, että me löysimme. Auta minkä voi. Vanhuvasi, vanhuvasi.
Ostenberg, tuo pieni saksalainen kaupunki, 100 kilometriä Berliinistä lounaaseen, muodostui tärkeäksi ja keskeiseksi paikaksi Lutherin tiellä. Suomalainen Mikael Agrikolakin opiskeli aikoinaan Wittenbergissä ajalla 1536 vuoteen 1539. Hän, joka käänsi Raamatun suomeksi ja loi suomen kirjakielen. Martti Luther kuoli Eislevissä vuonna 1546. Sitä ennen hän ehti vielä kääntää myös vanhan testamentin saksaksi ja luterilaisten peruskirja Augsburgin tunnustus julkaisti. Lutherin yksi pääperiaatteita oli, kenen maa, sen uskonto. Niinpä ruhtinaat ja kuninkaat Euroopassa saivat itse päättää, mitä uskontoa maassaan harjoittaa. Ruotsin kuningas Gustav Vaasa määräsi jo Westerosin valtiopäivillä vuonna 1527, että evankeliumi oli puhtaasti saamattava. Näin Gustav Vaasa elpani katolisesta kirkosta. Vaasa sai kirkon omaisuuden hallintaansa ja sitä kautta myös taloudellista valtaa irtautua Tanskan kuninkaan johtamasta Kalmarin unionista. Parhaat pojat Ruotsista lähetettiin Wittenbergiin Lutherin oppiin. Yhtä niistä Olaus Petriä pidetään Ruotsin uskonpuhdistuksen isänä. Hän myös käänsi Raamatun ruotsiksi 1541. Toisesta tämän veljestä, Laurentius Petristä, tuli Ruotsin ensimmäinen luterilainen arkkipiispa. Kolmas, Mikael Agrikola Turusta, käänsi Uuden testamentin suomeksi vuonna 1548 ja loi pohjan suomen kirjakielelle. Tänään luterilaisia seurakuntia on kaikkialla maailmassa. Jäsenmääriltään suurimmat kirkot löytyvät Pohjoismaista ja Tansaniasta. Sanoma armahtavasta Jumalasta on siirtynyt sukupolvilta toisille. Tänään se tavoittaa.